kun mä sain fudut siitä paskalafkasta, niin oli siinä jotain hyvääkin. Mä löysin nimittäin kantapaikasta uuden tipusen, helvetin kauniin, kirkkaanpunasta huulipunaa, minkkiturkki päällä ja sellaiset piikkikorot, että niillä olisi saanut kenestä vaan hengen pois. Koska se ei ollut koskaan nähnyt mua, niin mä ajattelin pyytää sitä treffeille. Mä olin jo valmis kääntymään kannoillani ja heittämään tuopin jonkun lipevän bisnesmiehen puvun päälle, kun mä tiesin, että ennemmin se niitä semmosia kattelee kuin mua. No se sit kuitenkin suostui. Kohta sen pitäisi tulla. Oliko se Erja vai Merja? Mirvahan se taisi olla. Kauhean anteeksi, että mä oon myöhässä. Mun Mirille kävi pikku onnettomuus ja oli pakko kuivata se ensin. Oho, oisit vaan tullut Mirri kosteena tänne. Mullakin Jorma alkaa seisoa. No mä en usko, että alaikäisiä tänne pubiin saa tuua. Mut minkä ikäinen Jorma on? Mitä helvettiä? Mirri, tai siis Miri. Hän on 3-vuotias. Näyttää ihan iskältään samanlaiset ihanat ruskeat ranskalaiset nappisilmät. Niin sä et puhunutkaan sun pillusta. Mitä? Tillusta. Mä luulin, että sulla on kissa ja sen nimi on Tillu. Voi kissat, ne jäi erossa. Isänsä ei halunnut ottaa Miriitä, vaan jätti sen kakaran mun kontolle ja vaihtoi mut 20 vuotta nuorempaa hupakkoa. Sut, 20 vuotta. Mihin se vaihtoi teikällä? Se johonkin 3-vuotiaaseen. No hupsu. Mä oon nainen parhaassa iässä. Ikä mulla on se 53 vuotta. Mitä helvettiä? No eiks niin? Eiks mä näytäkin tosi nuorelta? Ei kun mitä helvettiä. Miksi sun ukkos on vaihtanut vaan 20 vuotta nuorempaa? 16-vuotiaathan ne on kireimillään ja ehtaa tavaraa. Mitä? Mervi. Mirella. Mervi, Minna, ihan sama. Juotkosan jotain? Tai keskustelu on niin hebreaa nyt, että mä tarviin jotain muistutukseksi mun olemassaolosta. No champagnea, kiitos, ja parasta laatua. Laamanen, pistä pitkä olut ja päärynäsiideri, make. Mä halusin champagnea. Kun sä sait mun mieleen jo sen teinipillun, niin anna mun elää fantasioissani ees hetki. Laamanen, pistä pinkkipillisi. Hei, mihin sä oikein menet?